Kenellä mä menen? Sä menet Felixillä. Jos. Miksi sä hengästynyt? Mä juoksin täysin, mä nukuin pommiin. Joo, meillä alkaa se valmennus ihan nyt. Joo, mutta sun pitää nyt ottaa Felix tästä, niin me päästään sitten. Joo, mä otan. Annat sä sen? Joo. Voi vitsi mun kanssa. Miksi mun täytyykin aina nukkua niin pitkään? No joo. Ah. Onneksi sä oot näppärä tyttö. Sit vaan äkkiä kentällä. Joo, mä oon samaa mieltä. Oh, kiva, että sentään on kiva opettaja. Jep. No niin. Tervetuloa mun estevalmennukselle. Joo. On ainakin kiva estevalmennus. Joo, mutta tulkaas nyt ravissa tätä mun edessä olevaa estettä. Ja vaikka... Katsottaisiko silleen, että... Lumi ja Felix tulee edellä ja sitten Faku tulee perässä, koska Fakusta ei vielä tiedä, että miten se suhtautuu hyppäämiseen. Okei. Hyvä ravintahti siinä. Hyvä. Sitten sieltä voisi tulla Faku ja Jemina. Joo. Oho! Se meni hyvin, Jemina. Kiitti. Sitten tulkaa laukassa. Hyvää molemmilla. Mä tulen nostamaan tätä yhdellä. Okei, sama järjestys. Hyvää! Oho, ei haittaa. Mä käyn nostaa koko esteen. Noin. Tulkaa vaan uudelleen. Okei, me tullaan uudelleen. Sitten vaan pohkeet kiinni ja anna mennä. Hyvä Faku! Se meni tosi hienosti. Kiitti. Ja nyt tullaan vielä kerran tää vesimattu, sitten voitaisiin lopetella. Lumi ja Felix ensin. Hyvä, Felix menee hyvin. Voidaan sitten hypätä toi vielä vähän päälle metrillä toi este. Hyvä, teilläkin meni hienosti. No niin, mä tuun tänne, niin sitten voisi Lumi sekä Felix tulla vielä tän tähän loppuun. Hyvä. Sitten voitaisiin lopetella. Ja te voitte vaikka mennä laittamaan hevoset pois. Se Jemina. Joo, mä tuun. Mutta sit kun ollaan laitettu hevoset pois, niin pitäisikö lähteä käymään siellä lähikahvilassa? Mulle käy ainakin. Joo, okei. No, mennään laittaa hepat pikaisesti. Se menee kohta kiinni. No niin, tää saa kai jäädä tähän. Niin, on tätä oikein valmiita. Ihan pian. Mun täytyy enää viedä Felix karsinaan. Okei. Tulessa.